kysymys kuuluu, että vieläkö on kesää jäljellä? No ei nyt todella ole kesää, mutta ajokautta nyt ainakin. Eli nyt syksyllä on tullut kotarilla vähän eksyttyä tämmöselle ihanille hiekkateille johtuen siitä, että tää on aika hauskaa. Hauskaa, kun saa antaa pyörän mennä ladissa. Ja nyt on muuten niin huurus koko visiiri, että mä en näe täältä kyllä edes pihalle. Mä en oikeasti tiedä yhtään, missä mä niinku oon. Tai että mikä tää tie on tai minne tää niinku menee, mutta... Oho. Se menee vähän sladissa. Oho. Onko vähän liukas keli joku? Tää on vähän tämmönen hiekkatie ja supermoto tallo, niin alkaa olemaan vähän... Joo, ei mitään pitoja. Hui. Okei, täällä on tosi liukasta, kun tuon on kasvanut jo tommonen pieni kerros tuohon päälle. Ja nyt kun on satanut vettä ja maan pitää olla, alkaa olla aika kylmä, niin... Tässä oli äsken tosi liponen kohta. Onneksi ei ollut enempää vauhtia. Tuntui vaan, että nyt pyörät lähtee ja musta tuli matkustaja. Ja nyt alkoi nämä vettäkin satamaan ja tää ei oo kovin kiva juttu. On ollut kyllä mahtava vuosi. Et toki kilometrimäärä jäi mulla aika vähäiseksi, että mulla on vasta 9700 kilsaa vähän vajaa, niin KTM-mittarissa. Et silloin tuli ajettua kyllä oikeasti aika vähän, kun ottaa huomioon, että 5000 kilsaa tuli Rooman reissulla. Ja sit mä kävin kokeilemaan sitä rautapersiajoa, niin siinähän tuli se, mitä, 1800 kilsaa sille reissulle, niin, et mulla on niinku parilla pitkällä reissulla tullut se melkein 7000 kilsaa, et mä oon niinku alle 3 tonnia ajanut sitten muuten, niin eikö se aika vähän? Että tyytyväinen on, ja mä oon ehkä semmonen ihminenkin, että mä tykkään käydä pitkillä reissuilla, kun fakta on se, että välillä niin ei vaan niinku tuu sillä tai jaksa lähteä ajaa prätkällä, kun voi ajella vaan tuolla autolla semmosia siirtymämatkoja ja muuta. Sitten jos tarvitsee vähänkin olla tavaraa mukana, niin ei se oikein onnistu niinku prätkällä. Nehän tää tie niinku luulee menevänsä. Mulla ei ole mitään haju, minne nää tiet menee. No, ajetaan tätä nyt. Mutta oon kyllä tyytyväinen. En oo ikinä ajanut moottoripyörällä niin paljon kuin mitä tällä kaudella oon ajanut. En tiedä, onko ajanut tällä kaudella yhteensä niin paljon mitä moottoripyörillä muuten, mutta siis se kertoo siitä, että on ollut aika pitkää reissua ja nyt täytyisi alkaa pikkuhiljaa ensi vuodellekin miettimään jotain reissun tynkää, että minnekä sitä lähtisi. Toki nyt on vähän noita verkkokauppahommia, mitä pitää pyöritellä. Ja niitä olisi kiva kasvattaa ja laajentaa ja muuta, mutta toisaalta täytyy sitä omasta hyvinvoinnistaakin täytyy pitää huolta, että jos haluaa saavuttaa elämässä jotain, niin täytyy muistaa myös välillä vähän niin kuin lomailla. Pitäisiköhän me mennä tähän suuntaan sitten. Pääsee pois täältä hiekkatieltä pikkuhiljaa. Mä en edes tiedä, miksi täällä menee tämmönen hiekkatie niin kuin ison tien vieressä. Tää on vähän outoa. Joo, nyt on 9659 kilsaa, että toive siitä 10 tonnista tälle kaudelle vielä, niin se elää. Tää alkaa kelit vaan olemaan vähän tällaisia vesilateisia pikkuhiljaa, niin. Ja sit alkaa tulee nopsaa pimeetä ja voi olla pikkuhiljaa mustaa jäätä ja muuta, niin vähän saa olla varovainen, että ei satu sitten mitään, mutta hauskaa hommaa ja on kyllä ihan unelmia pyörä tää 500, että vuosimalleen 22. Tämähän tuli mulle silloin joulukuun toisessa viimeinen päivä, että kohta pari kuukauden päästä onkin sitten ensimmäisen vuoden synttäripäivän bileet. En tiedä, me ollaan kaverin kanssa vähän mietitty, että kun muistaakseni vuosimalleen 23, joka on viimeinen vuosimalli tätä niin kuin samaa korimallia käytössä samalla katteella, niin mun mielestä sitä saa 500, mutta sitten me vähän mietittiin, että tuleeko sitä vuoden päästä sitä uutta korimallia, niin mahtaakohan 500 enää tulla, että nää ehkä tämmösiä vähän katoavia luonnonvaroja, mutta tää pyörä on ollut kyllä parempi kuin hyvä, ja sitä on sanottu, että supermotolla ei pysty ajamaan matkaa, niin mä voin sanoa, että tällä pyörällä, kun mä oon 7000 kilsaa tänä vuonna ajanut niin kuin tourinkia, eli pitkää matkaa, niin ei ole mitään ongelmaa, että jos uudestaan lähden Saksan autobaanalle, niin sit laitan kyllä vähän pidemmät välitykset vielä, mutta muuten ei ole mitään valittamista. Noin 14-45 välit, niin ne on ollut ihan hyvät tähän
KTM täällä Suomessa, mutta sitten kun Saksa saatti autopaana, niin jos täällä on 14-42, toissa on olla hieman pidemmät vielä, niin sitten olisi ollut mukavampi ajella sitä 104-150, mitä me soitettiin melkein koko Rooman reissu. Silläkin reissulla oli idea lähinnä päästä paikasta A paikkaan B, eli Tampereelta Roomaan, mutta jälkeen ajateltuna ei olisi voinut käydä vähän katselemaan muitakin maisemia, kun siellä nurkilla sattuu olemaan, mutta kauhean kiire sinne ja kauhean kiire takaisin. Tykkäsin kyllä koko reissusta ja voisin vetää joskus jopa uudestaakin ja katsotaan jos ensi vuonna sitten lähdettäis KTM:llä Afrikassa käymään, mutta eipä puhuta siitä sen enempää. Mä koitan jatkaa vesisateessa ajeluun ja yritän päästä täältä joskus vielä pois hyvän sään aikana. Tällä sää nyt on huono, mutta silloin, että olisi vielä valoa taivaalla, niin se olisi niin kuin tässä tavoite, että siihen mennessä pääsisi pois.